Meillä on yksi super ihana asiakas, joka aina palaa meille uudestaan ja uudestaan. Hän on 2 vuoden aikana tehnyt jopa 9 tilausta ja käyttänyt melko ison summan rahaa. Joten nyt kiitokseksi pakataan hänen uusin tilaus, joka on tehty pari päivää sitten, ja laitetaan sinne vähän jotain ekstra kivaa ihan kiitokseksi siitä, että hän on ollut niin lojaali asiakas. Tämä asiakas oli tilannut 3 upeata sormusta, joten ei muuta kuin pakkaamaan. Ensimmäisenä pakkosvuorossa on Chain Ring. Tämä on tosi tyylikäs ja simppeli sormus ja tästä löytyy ekstra paljon koko vaihtoehtoja. Sitten pakataan Maija Zirconia Ring. Tässä sormuksessa on 2 tollaista upeata zirconiakiveä. Samasta sormuksesta löytyy myös vaihtoehto vaaleanpunaisella zirconialla. Sitten pakataan vielä ihan uutuussormus eli Juliet Ring. Tämä on tämmöinen hieman röpölöpintainen ja abstraktimuotoinen sormus. Ja lisätään tähän tilaukseen vielä ekstrana keila kaulakoru. Tämä Siro sydämen muotoinen riipus on yksi meidän kestosuosikki ja toivotaan, että hän pitää tästä.